Taiteeseen pitää mahtua myös hauskaa. Ilman mukavaa. Ei ole niin kivaa. Jepulis. Ja tähän perään kuuluisi hymiö. Kädestä tervetuloa. No, tervetuloa. Kuin myös. Kiitos. Sellainen punaisemmaksi. Poikkasen saa lyhytyä. Sitten tulee tumman, että tuolla niin huomaat ihan keltaista. Sitten tulee taas mustavalkoista. Tummia töitä. Taideilmasto. Taide on mielen einettä, ja vaikka ilman sitä pärjättäisiinkin, kun eihän se varsinaista syötävää tai juotavaa ole, niin ilman sitä olisi yhteiskunta huomattavasti köyhempi ja kylmempi, sillä taide on mielen ruokaa, joka valelee yhteisöilmaa. Ilman taideilmastoa muutoksen tuulet eivät puhalla, eivät vaikuta kaatumakulmat, eivät osumat. Hienoja kuvia.